Sijoitusklubi Wincapitan ympärillä kuohuu taas. Klubin toimintaan tyytyväiset jäsenet syyttävät Wincapitan toimintaa tutkivaa keskusrikospoliisia yksipuolisesta tiedottamisesta, salailusta ja mielivallasta. Toiveikkaimmat wincapitalaiset uskovat saavansa vielä rahansa takaisin, kunhan poliisi vain päästäisi klubin johtohahmon tutkintavankeudesta vapaaksi. Toiminta sijoitusklubi Wincapitassa sammui maaliskuussa 2008. Joku otti töpselin pois seinästä. Alkoi poliisitutkinta, alkoi rikoksesta epäiltyjen omaisuuden takavarikointi. Kerrotaan itsemurhista, kerrotaan konkursseista, avioeroista. Ihmiset menettää omaisuutta, liiketoiminnat lakkaavat. Poliisi puhuu 100 miljoonan euron huijauksesta. Tämä herraseura sanoi, että poliisi on erehtynyt pahasti. Verkkosivujen lakkauttamiseen saakka kaikki pelasi tismalleen kuten pitikin. Minkälaisia kokemuksia teillä on Wincapitasta? No, ehdottoman luotettava ja täsmällinen ja hyvin oikeudenmukainen systeemi. Törkeästä petoksesta epäilty Hannu Kailajärvi on istunut tutkintavankeudessa kohta vuoden, eikä oikeudenkäynnistä ole tietoakaan. Onko vyyhti niin valtava ja sekava, että ei sitä oteta itse pirukaan selvää? Ei tämä ole niin vaikea. Ei tämä ole ollenkaan vaikea asia. Kapinaliike sanoi, että Wincapitan toiminnassa ei ollut mitään laitonta. Jäsenet ostivat Kailajärveltä vain valuuttakauppaan soveltuvan nerokkaan tietokoneohjelmiston. Saitteko klubista voittoa vai tappiota? Voittoja. Paljon? 2007 vuonna oli reilu 500 000. 500 000? Joo. Kyllähän tämä on aika ihmeellinen juttu, että tällä pystyy 2 viikossa niin kuin kaksinkertaistamaan rahansa näin valtavalla tuottosysteemillä. Että tähän olisi periaatteessa koko kansakunnan pelastus, jos tämä annettaisiin toimia. Hannu Kailajärvi puikkoihin ja toiminta jatkuu. Aivan jokaista sijoittajaa onni ei potkaissut. Liki 2500 katkeraa wincapitalaista on tehnyt kadonneista rahoistaan rikosilmoituksen. Tappiota heille kertyi lähes 40 miljoonaa euroa.